Heippa ja oikein ihanaa tiistai-iltaa. Paljon onnea 15-vuotias Aalto-yliopisto. Näin ajatteli Espoon kaupunki, kun se päätti antaa Aallolle synttärilahjaksi 6 avointa yleisötapahtumaa, jossa Aallon asiantuntijat kertoo viimeisintä tutkimustietoa oman alansa ytimestä. Ja vie meidät samalla sinne, missä tutkimus, opetus ja tulevaisuuden rakentaminen Aallossa käytännössä tapahtuu. Nyt alkaa näistä yleisötapahtumista 6. ja tämän vuoden viimeinen. Tervetuloa siis Aalto Ahaa-iltaan. Tervetuloa teistä jokainen täällä Saastamoinen Foundation-stakella. Tervetuloa kaikki myöskin siellä, jotka seuraatte tätä iltaa striimin välityksellä. Tänä iltana teemana on yrittäjyys, yrittäjämäinen ajattelutapa ja yrittäjien yhteisöllisyys. Ennen kuin mä esittelen teille tämän illan puhujat, mä tahdon kertoa teille hyvän uutisen. Nimittäin Aalto Ahaa-tapahtumat jatkuu myös ensi vuonna. Kyllä, pienet sille todellakin. Syy on se, että tämän vuoden illat, joissa on käsitelty muun muassa rakkautta, jäätutkimusta, avaruustekniikkaa, vesidiplomatiaa ja sitä, millaiset keksinnöt rakentaa meille parempaa maailmaa. Ne on ollut niin suosittuja ja niin upeita hetkiä, onnistuneita aha-iltoja, että maaliskuussa jatketaan taas. Myös kevään tapahtumat pidetään täällä Marsiossa, joka on aivan erityinen rakennus. Täältä löytyy huippumodernia tekniikkaa, jota hyödynnetään tutkimuksissa, taiteen tekemisessä ja opetustyössä. Rakennuksen nimi on kunnianosoitus luovalle uranuurtajalle, arkkitehdille, suunnittelijalle, yrittäjälle ja Aalto-yliopiston kasvatille Aino Marsio Aallolle. Nyt tänä iltana tässä yrittäjyyteen keskittyvässä Aalto Ahaassa on siis 3 puhujaa. Maija Renko, Tuo Björklund ja Matti Liimatainen. Maija kertoo meille, kuinka tärkeä merkitys yhteisöllä on yrittäjälle. Yrittäjyys, se ei ole koskaan yksilösuoritus. Tuo on luvannut puhua meille siitä, miten oikeilla kysymyksillä voidaan löytää uusia tulokulmia ja innostaa mukaan kestävään liiketoiminnan kehittämiseen. Mitä hyötyä raameista oikein on kehitystyölle? Sekin selviää. Matti taas valaisee meitä siitä, mitä kaikkea vaaditaan, että keksintö tai loistava idea lopulta toteutuu käytännössä. Mä puolestani selvitin, mitä yrittäjyys heille kaikille merkitsee. Jos illan puheenvuoroista herää kysymyksiä, niin upeata, hienoa, mahtavaa, niihin saa vastauksia tapahtuman lopuksi. Mä toivotan teille kaikille uusia upeita aha-elämyksiä. Illan ensimmäinen puhuja on yrittäjyyden professori Maija Renko. Hän tutkii ja edistää kasvuyrityksiä kauppakorkeakoulussa sekä Aalto Founder Schoolissa sekä pienyrittäjyyttä Yhdysvalloissa ja Suomessa. Hänen erityisenä kiinnostuksen kohteena on auttaa syrjäytyneistä taustoista tulevia yrittäjiä löytämään vahvuutensa ja ylittämään liiketoiminnan esteitä. Viimeiset 20 vuotta Maija opiskeli ja työskenteli Yhdysvalloissa ja suurimman osan tästä ajasta Chicagossa. Ensin University of Illinoisin Chicagon kampuksella ja myöhemmin DePaulin yliopistossa. Maijan työ yrittäjien kanssa tarjoaa oivalluksia siitä, kuinka aloittelevat yrittäjät voi saavuttaa menestystä ja luoda merkityksellisiä yrityksiä. Yrittäjyys on Maijalle keino luoda positiivista muutosta. Se tarkoittaa asioiden viemistä eteenpäin käytännön tasolla, ei vain ideoiden kehittämistä, vaan niiden toteuttamista. Seuraavaksi kuullaan, kuinka uusi idea ja yrittäjän kipinä vaatii taustalle ensin jonkun, joka uskoo ideaan ennen kuin muut siihen uskovat. Rahallisen tuen lisäksi yrittäjä tarvitsee myös vertaistukea. Maija kertoo meille, kuinka suuri merkitys yhteisöllä on yrittäjälle. Mitä yrittäjä saa yhteisöltä ja mitä yhteisö saa yrittäjältä. Nyt kannattaa kuunnella tarkasti. Toivotetaan lavalle tervetulleeksi Maija Renko.
Hei! Me kaikki tunnetaan tarina tästä yksinäisestä, mutta nerokkaasta yrittäjästä, joka öin ja päivin tekee töitä, että hänen liiketoimintansa etenisi, ja hän on kovin innokas ja hän on hyvin periksi antamaton. Ja loppujen lopuksi hän tietysti menestyy, koska hän ei koskaan luovuta. No, tämä tarina on ihan hyvä tarina, mutta se on enimmäkseen myytti. Sillä jokaisen yrittäjän takana on aina yhteisö. Siellä on tukijoita, jotka uskoivat tähän yrittäjään ennen kuin kukaan muu uskoi häneen. Siellä on perheenjäseniä, siellä on ystäviä, siellä on ensimmäisiä asiakkaita, työntekijöitä, mentoreita, ties ketä. Eli tänä iltana, niin kuin Anniina tuossa sanoi, niin mä haluan puhua aiheesta, että yrittäjyys ei ole yksilösuoritus. Mä lähestyn tätä aihetta kahden eri kysymyksen kautta. Eli ensin mä haluan puhua siitä, mitä yhteisö antaa yrittäjälle, ja sitten sen jälkeen siitä, että mitä sitten puolestaan menestyvä yrittäjä voi antaa takaisin yhteisöille. Nämä on todella tärkeitä kysymyksiä, koska usein mediassa ja keskusteluissa ja jopa meidän yrittäjyyden opetuksessa me unohdetaan nämä tukihenkilöt ja se apu, mitä yrittäjät saa, ja me keskitytään helposti vain siihen voittajayrittäjään ja hänen persoonaansa. Ja tämän takia on erityisen tärkeää, että yrittäjyystutkimuksessa me tuodaan esille yhteisö ja sen merkitys. Nämä on myös tärkeitä kysymyksiä niille, jotka opettaa yrittäjyyttä, koska haasteenahan tässä yrittäjämyytissä on se, että se ei vastaa sitä totuutta. Eli jos me halutaan opiskelijoille opettaa, mitä todella on siellä menestyksen takana yrittäjillä, meidän täytyy ottaa myös yhteisö huomioon. Kun me mietitään tätä ensimmäistä kysymystä, eli miten yhteisö auttaa yrittäjää, niin siellä 3 asiaa nousee esiin tutkimuksesta. Ensinnäkin yhteisö voi olla ideoiden lähde. Yhteisöt voi olla tällaisia ajatushautomoja, joissa erilaiset näkökulmat ja kokemukset kohtaa, ja sieltä nousee uusia ideoita. Yhteisö voi olla myös tärkeä rahoituksen lähde, jos yrittäjä tarvitsee ulkopuolista rahoitusta. Ehkä hänen yhteisöstään löytyy joku rahoittaja, tai jos ei, niin ainakin sieltä saattaa löytyä neuvoja siihen, että mistä niitä sijoittajia voisi löytyä. Ja kolmantena ja ehkä tärkeimpänä yhteisö sitten antaa yrittäjälle myös tukea. Yrittäjyys on haasteellista ja se on epävarmaa, ja kaikenlainen sosiaalinen ja henkinen tuki siinä matkan varrella on todella tärkeää. Seuraavaksi mä katson vähän syvemmälle näihin 3 aiheeseen ja oman tutkimukseni ja kokemieni yrityskontaktien kautta. Ja täytyy sanoa, että mä olen hyvin erilaisissa yrittäjyysyhteisöissä ollut mukana vuosien varrella. Meidän startup-yhteisö täällä Aallossa on aivan erityinen. Tästä Marsiosta, jos otat semmoisen kilometrin säteellä tämmöinen alue, niin joka vuosi tässä kampuksella syntyy yli 100 uutta startup-yritystä, jotka perustuu teknologiaan ja tieteeseen täältä Aallosta. Ja monet näistä yrityksistä kasvaa, ja niistä tulee ihan merkittäviä tekijöitä Suomen kansantaloudellekin. Mutta ennen kuin mä tulin tänne Aaltoon, ja niin kuin Anniina tuossa viittasi, niin olin monissa erilaisissa yrittäjyysyhteisöissä. Yksi tällaisista yhteisöistä, jossa todella pääsin näkemään sitä, että miten yrittäjien ideat lähtee liikkeelle sieltä yhteisön tarpeista, oli vammaisyrittäjien yhteisö Chicagossa. Yhdessä kollegojen kanssa siellä me järjestettiin yrittäjyyskoulutuksia, jotka oli nimenomaan tälle kohderyhmälle tarkoitettuja. Ja melkein kaikki yrittäjien omat liikeideat näissä koulutuksissa liittyi aivan suoraan sen yhteisön tarpeisiin, kuten esteettömyyttä edistäviin ratkaisuihin tai esimerkiksi teknologioihin, jotka palvelee ihmisiä, jotka on autismin kirjolla.
Tärkeä osa tätä yrittäjyysyhteisöä oli myös tietysti perheenjäsenet ja erilaiset tukihenkilöt, joita ilman näitä yrityksiä ei usein olisi edes syntynyt. Silti tämmöinen myytti nuoresta ja kaikkivoimaisesta yrittäjästä elää vahvana. Mun kollega täällä Aallon kauppakorkeakoululla Ewald Kibler muutama vuosi sitten tutki sitä, että minkä ikäiset yrittäjät tuo markkinoille innovaatioita ja erityisesti sellaisia radikaaleja innovaatioita, eli tuotteita ja palveluja, jotka on uusia koko markkinaille, ei pelkästään sille heidän omalle yritykselleen. Ja ehkä vähän yllättäen Ewaldin ja hänen kollegojensa tutkimus paljasti, että itse asiassa myöhään urallaan yrittäjäksi ryhtyneet, eli yli 50-vuotiaat, ovat todennäköisemmin kuin nuoremmat perustajat tuomassa markkinoille näitä aivan uusia tuote- ja palveluinnovaatioita. Ja tässäkin tietysti näitä yrittäjiä tukevalla yhteisöllä on keskeinen merkitys. No, konkreettinen tapa, jolla yhteisö voi aivan suoraan auttaa yrittäjää eteenpäin rahoituksen keinoin, on joukkorahoitus. Tämä maailmalla hyvin yleisesti käytetty alkuvaiheen rahoituksen muoto ei täällä Suomessa ainakaan vielä ole yleistynyt. Joukkorahoituksessa yrittäjä kertoo hankkeestaan verkostoilleen, tekee tämmöisen kampanjan nettiin ja pyytää heiltä rahoitusta, usein hyvin pieniä summia. Mä olen tutkinut joukkorahoituksen eri muotoja aika paljon ja nimenomaan yrittäjän kannalta ja siltä kannalta, että minkälaiset ominaisuudet siinä kampanjan sisällössä auttaa siinä, että ne rahoituskampanjan tavoitteet sitten toteutuu. Tässä kuvassa on yksi joukko iloisia yrittäjiä, jotka osallistui viime vuonna koulutusohjelmaan tuolla DePaulin yliopistolla. Kun me rakennettiin tämä Social Impact Incubator-ohjelma siellä mun kollegojen kanssa, niin meillä oli ajatuksena tehdä siitä erityisesti ohjelma yrittäjille, joilla on vahva sosiaalisen ja yhteiskunnallisen vaikuttamisen missio heidän yrityksessään sen lisäksi, että he tietysti haluavat näiden yritysten olevan taloudellisesti kannattavia. Tässä eturivissä oleva nainen nimeltään Gretchen rakensi tämän ohjelman aikana joukkorahoituskampanjan yrityksensä tukemiseksi. Ja hän keräsi tällä kampanjalla yli $20,000 yli 130 tukijalta, yksittäiseltä ihmiseltä, joista tuskin kukaan olisi tullut Gretchenille tarjoamaan rahaa ilman tätä joukkorahoituskampanjaa. Gretchenin kampanjassa näkyy myös hyvin se, että miten nämä eri tutkimuksessa hyväksi todetut strategiat voi toteutua käytännössä. Eli kampanjaa jaettiin vahvasti sosiaalisessa mediassa. Itse sen kampanjan video, se sisältö oli hyvin suunniteltu ja katsojaa osallistava. Ja siinä kuvattiin myös selkeästi se Gretchenin yrityksen palvelu ja sitten sen lisäksi myös se, että minkälaista yhteiskunnallista vaikuttavuutta hän sillä haki. Vaikka rahallinen tuki on tietysti tärkeää, niin ehkä kuitenkin kaikkein tärkein ja yleisin tapa, millä yhteisö auttaa yrittäjiä, on tämmöinen henkinen ja sosiaalinen tuki. Mä olen ollut mukana rakentamassa aika monenlaisia yrittäjyyskoulutusohjelmia ja oikeastaan aivan riippumatta siitä, että miten hyvin resurssoittuja ne ohjelmat on tai miten edistyksellistä niiden sisältö mahtaakin olla, niin kun näitä yrittäjiltä kysytään ohjelmien jälkeen, että mikä oli parasta tässä ohjelmassa, niin lähestulkoon aina se vastaus on, että se oli se toisten yrittäjien tuki. Tässä esimerkkinä kommentti eräältä Chicagon naisyrittäjältä, joka osallistui tämmöiseen ryhmähaastatteluun osana mun tutkimusta näiden ohjelmien vaikuttavuudesta. Hän sanoi näin: "Olen koko elämäni kasvanut perheessä, jossa isäni aina sanoi, että meidän pitäisi ryhtyä yrittäjiksi. Mutta aina kun sanoin, että aion tehdä jotain, hän vastasi, että hän sinä osaisi myydä mitään. Siksi oli todella hyödyllistä olla ihmisten seurassa, jotka lähestyivät asioita eri tavalla. Tuki oli valtavaa. Heti kun astuin ovesta sisään, ympärilläni oli kannustava joukko ihmisiä." On siis selvää, että yhteisöllä on ja voi olla merkittävä
osuus yrittäjien menestyksen taustalla. Mutta entä sitten, kun yrittäjät menestyvät? Miten he voivat sitten taas auttaa yhteisöjään, joissa ovat osallisina? Tässäkin ajattelin nostaa esille 3 eri asiaa. Ensinnäkin pitkällä tähtäimellä yrittäjillä on vaikutusta koko yhteisön asenteisiin. Toiseksi menestyneet yrittäjät usein sijoittavat rahojaan muiden alkavien yrittäjien yrityksiin. Ja kolmanneksi esimerkillään yrittäjät voivat muuttaa muiden yhteisön jäsenten ajattelumalleja niin, että tämmöinen yrittäjyyteen liitettävä minäpystyvyys ja resilienssi kasvaa siinä koko yhteisössä. Mä kerron niistä kohta vähän lisää. No, mitä näihin asenteisiin tulee, niin omalla toiminnallaan nämä startup-yrittäjät rohkaisee muitakin toimimaan. Jyri Engström ja Timo Ahopelto julkaisi ihan äskettäin semmoisen kirjan kuin Startup-käsikirja. Ja siinä kirjassa yrittäjän motoksi muodostuu tämmöinen lausahdus, kun tehdään vaan. Mun mielestä tämä kuvaa hyvin sitä asennetta, jota yrittäjät edistävät yhteisöissä, mihin he kuuluvat. Se kuulostaa simppeliltä, mutta lausahduksen taustalla, jos sitä lähtee avaamaan, niin on aika syvällinenkin ajattelumallin muutos verrattuna siihen, miten organisaatioita perinteisesti on johdettu. Eli startup-yrittäjähän lähtee liikkeelle niistä resursseista, mitä hänellä on ja mitä hänen yhteisöllään on. Tässä näitä resursseja on kuvattu tuon valkoisen pallon sisällä. Eli tähän kuuluu tietysti yrittäjän oma tietotaito, kavereiden resurssit, täällä Aallossa esimerkiksi erikoistuneet labratilat ja muut resurssit, mitä tutkijat ja opiskelijat voi käyttää. No, yrittäjä sitten käyttää näitä resursseja, hän kokeilee erilaisia asioita ja keksii, mitä niistä voisikaan syntyä. Ja samalla tietysti tätä ajattelua ohjaa se, että siellä toisessa päässä pitäisi olla sitten myös maksava asiakas sen kehitysputken toisessa päässä jossain vaiheessa. Olennaista tässä prosessissa on se kokeileminen ja tekeminen, ei niinkään pitkään jatkuva suunnittelu tai mietintä. Ja tämän takia mun mielestä tämä tehdään vaan lausahdus kuvaa oikein hyvin tätä startup-yrittäjyyden ydintä. Kuten sanoin, niin tämä tehdään vaan ajattelumalli eroaa kuitenkin perinteisestä johtamisesta, organisaatioiden johtamisesta aika merkittävälläkin tavalla. Eli johtamisessahan johtajalla on yleensä päämäärät, kuten vaikkapa kustannusten leikkaaminen, mitä kohti hän sitten yritystä johtaa. Johtajalla on käytössään tietyt työkalut, siellä on tietotaitoa, rahoitusta, teknologiaa yrityksen sisällä ja näitä käyttämällä hän sitten johtaa ja ohjaa tätä yritystä näitä annettuja päämääriä kohti. Koska nämä yrittäjyyden ja perinteisen johtamisen mallit aika radikaalistikin tässä eroaa toisistaan, niin yrittäjien esimerkki tällaisesta vaihtoehtoisesta tavasta rakentaa bisnestä ja tehdä bisnestä on muille yhteisön jäsenille todella tärkeää nähdä. No sen lisäksi, että yrittäjät näillä tehdään vaan esimerkkeillä rohkaisee muitakin yhteisössä toimimaan yrittäjämäisesti, he myös panostaa näihin yhteisöihin rahallisesti. Enkelisijoittajat esimerkiksi ovat sijoittajia, jotka sijoittaa omia varojaan ja osaamistaan alkaviin yrityksiin. Ja hyvin usein enkelisijoittajien varat on peräisin omasta aiemmasta yritystoiminnasta. No, tässä kuvassa juhlitaan naisyrittäjien perustamaa Women in Entrepreneurship-instituuttia tuolla DePaulin yliopistolla Chicagossa. Tämä naisyrittäjiä tukeva instituutti perustettiin paikallisten menestyneiden naisyrittäjien voimin ja rahoin. Vaikka naisten osuus yrittäjistä on ollut nousussa sekä Suomessa että kansainvälisesti jo useiden vuosikymmenten ajan, naiset on edelleen aliedustettuina sekä yrittäjinä, johtajina että sijoittajina. Tällainen stereotyyppinen kuva menestyvästä startup-yrittäjästä miespuolisena henkilönä on siis sekä realiteetti että myytti.
Suomen yrittäjäjärjestön tämän vuoden tietojen mukaan suomalaisista yrittäjistä 33% on naisia. Ja startup-rahoituksesta päätyy vain 6% naisten yrityksille. Tämä ei ole pelkästään Suomen ongelma, vaan ihan kansainvälisestikin, vaan pieni osa kasvuyritysten rahoituksesta menee naisyrittäjien johtaviin firmoihin. On esimerkiksi arvioitu, että näissä tekoälyä hyödyntävissä startupeissa, mihin parhaillaan sijoittajat pistää todella paljon rahaa, näistä tekoälyyrittäjistä noin 7% on naisia. No, tästä epätasapainosta johtuen monet naisyrittäjien perustamat yhteisöt, kuten tämä Women in Entrepreneurship-instituutti siellä Chicagossa, haluaa auttaa uusia naisyrittäjiä ja nimenomaan naisyrittäjiä sekä sijoittamalla heidän yrityksiinsä että muullakin mentoroinnilla ja muulla tavalla auttaa. No, viimeinen asia, josta haluan puhua liittyen yrittäjyyteen ja yhteisöihin, liittyy asenteisiin ja ajattelutapaan, jota yrittäjät edustaa. Kun on tutkittu sitä, minkälaiset henkilöt lähtee yrittäjäksi ja nimenomaan heidän tämmöistä kognitiivista taustaansa, eli ajattelumallejaan, niin siellä 2 tekijää, jotka on hyvin keskeisiä, nousee esille. Ensimmäinen on tämmöinen minäpystyvyys, eli englanniksi se on self-efficacy. Ja se tarkoittaa siis yrittäjän uskoa omaan kykyynsä suoriutua yrittäjyyteen liittyvistä tehtävistä. Tämän lisäksi toinen tärkeä tekijä on se resilienssi, jonka aiemminkin tuossa jo mainitsin. Eli kyky selviytyä ja sopeutua ja jopa kasvaa vastoinkäymisissä ja haastavissa tilanteissa. No, jos me tiedetään, että minäpystyvyys ja resilienssi on tärkeitä yrittäjien ajattelumalleille, niin miten sitten voidaan jakaa tätä menestyvien yrittäjien ajattelumallia muillekin siellä yhteisössä? Täällä Aallossa me tehdään paljon sitä, että me altistetaan meidän opiskelijoita näille esimerkeille yrittäjistä. Eli yrittäjistä, jotka oli ainakin silloin opiskeluaikana ehkä samanlaisia kuin nämä opiskelijat nyt itse. Ja kun opiskelijat ymmärtää, että nämä suuret ja menestyneet yrittäjät oli ehkä ihan yhtä hukassa silloin opiskeluaikana kuin mitä he on itse nyt, niin tämä saattaa lisätä uskoa siihen omaan kykyyn suoriutua vaativistakin tehtävistä ja yrittäjyyden haasteista. Tyypillisesti menestyneet yrittäjät haluavat ihan mielellään jakaa kokemuksiaan opiskelijoiden ja alkuvaiheen yrittäjien kanssa. Tässä esimerkkinä Morten Mikkos ja Monika Liikamaa, jotka on molemmat tämän Suomen yrittäjyysyhteisön suuria nimiä. He olivat tällä samalla lavalla tuossa syyskuussa ja jakoivat kokemuksiaan ja oppejaan täydelle salille Aallon opiskelijoita ja tulevia yrittäjiä. No, mitä tulee sitten taas tähän resilienssiin, sitä taas uskoisin, että voidaan oppia parhaiten niiltä, joiden on täytynyt tehdä eniten työtä menestyksensä eteen. Muutama vuosi sitten mä tein kollegoideni kanssa tämmöisen tutkimuksen, jossa me vertailtiin, miten nämä 2 keskeistä yrittäjien ajattelumallia, eli minäpystyvyys ja resilienssi, miten ne liittyy ihmisten aikomuksiin ryhtyä yrittäjiksi eri maissa. Me tehtiin tämmöinen kyselytutkimus, missä me kerättiin dataa hyvinkin erilaisista maista, eli esimerkiksi Afganistanista ja Irakista, missä yrittäjänä toimiminen on hyvinkin haasteellista, mutta sitten myös esimerkiksi Suomesta ja Yhdysvalloista, missä markkinat on hyvin kehittyneet ja yrittäjille on paljon tukea. No, tässä kuvassa nämä eriväriset pylväät nyt edustaa sitten sitä, miten voimakkaasti kussakin maassa toisaalta minäpystyvyys, eli toi musta palkki, ja sitten toisaalta resilienssi, eli toi vaaleammalla väritetty palkki, liittyy siihen ihmisten halukkuuteen toimia yrittäjänä. Ja kuten tästä kuvasta näkyy, tämä minäpystyvyys on hyvin keskeinen tekijä yrittäjyyden taustalla kaikissa näissä maissa, eniten Yhdysvalloissa ja Suomessa. Mutta myös tuon resilienssin rooli on hyvin keskeinen. Ja niin kuin ehkä huomaatte, niin se on jopa minäpystyvyyttä merkittävämpi niissä maissa, missä yrittäjyys on haastavinta, eli siellä Afganistanissa ja Irakissa tässä meidän tutkimuksessa.
tästä voi tietysti ehkä vetää se johtopäätöksen, että kun poliittinen epävakaus saa valtaa ja on erilaisia kriisejä ja taloudessa menee huonosti, niin resilienssin merkitys yrittäjyyden taustalla varmaan entisestään kasvaa. No, nyt onkin sitten hyvä mahdollisuus hypätä tästä resilienssistä ja lopettaa tämä puheenvuoro vastaamalla kysymykseen, jota multa on kysytty aika usein tämän viimeisen vuoden aikana. Eli sen jälkeen, kun muutin takaisin Suomeen yli 20 Yhdysvalloissa vietetyn vuoden jälkeen. Ja kysymys on se, että no miten se amerikkalainen yrittäjyys nyt eroaa siitä suomalaisesta yrittäjyydestä. Ja tietysti vastauksia voi olla paljonkin, mutta yksi, mikä kuvaa mun mielestä tätä ajattelutavan eroa aika hyvin, on ihmisten erilainen reaktio tähän ilmoitukseen. Näitä on nähty paljon, ikävän paljon viime aikoina Suomessa kauppojen, liikkeiden ovilla tai nettisivuilla. Ja tietysti tästä helposti tulee mieleen se, että no mikä meni vikaan. Mutta jos halutaan ehkä jotain oppia amerikkalaisesta yrittäjyydestä ja siitä resilienssistä, niin voidaankin muotoilla se kysymys ehkä seuraavan kerran näin. Mitäköhän uutta se yrittäjä on nyt sitten keksinyt? Mä haastankin teistä jokaisen nyt, kun menette, mihin menettekin täältä ja tapaatte yrittäjiä, jotka ovat teidän tuttuja, niin kysykää heiltä, mitä heille oikeasti kuuluu. Näillä pienillä teoilla me voidaan yhdessä murtaa sitä myyttiä, mikä täällä Suomessakin on edelleen vahva, eli se, että yrittäjyys on jonkunlainen yksilösuoritus. Kiitos. Kiitos Maija. Ja jos, tai pikemminkin kun teille heräsi tästä Maijan puheenvuorosta jotain kysymyksiä, niin teidän ei tarvitse pinnistellä ja koittaa pitää mielessä niitä koko iltaa, vaan kysymykset voi laittaa jo Presemon kautta tulemaan. Niitä käydään sitten yhdessä läpi, kunhan kaikki ovat ensin pitäneet oman puheenvuoronsa. Sitten illan toiseen puhujaan. Hän on Design Factoryn johtaja, professori Tuo Björklund. Design Factory on vuonna 2008 perustettu monitieteinen kokeilualusta, jossa tutkitaan, opetetaan ja kehitetään tuotekehitystä ja sen koulutusta. Design Factory on kasvanut 38 kokeilualustan kansainväliseksi verkostoksi, tavoittaen yli 10 000 opiskelijaa vuosittain. Tuon tutkimus keskittyy uusien ideoiden ja innovaatiokäytäntöjen edistämiseen yrityksissä, ja hänet tunnetaan erityisesti muotoilun hyödyntämisen tutkimuksesta. Tuolle yrittäjyys merkitsee sitä, että uskalletaan tarttua mahdollisuuksiin ja löytää keinoja hyödyntää niitä. Akateemisen johtajan työ on itse asiassa aika lähellä yrittäjyyttä. Hän pääsee keksimään ja myymään uusia ideoita erilaisiin tarpeisiin, keräämään rahoituksen ja tiimit ideoiden toteuttamiseen. Taloudellinen voitto on vaan vähän rajatumpaa. Seuraavan puheenvuoron aikana selviää, kuinka pitkän ja polveilevan matkan loistavan idean pitää oikein kulkea, jotta se päätyy lopulta tuotteeksi asti. Kuulemme muun muassa mielenkiintoisen esimerkin siitä, kuinka työmaiden ilmanlaatua parannettiin ja minkä innovaatiotulvan COVID sai aikoinaan aikaan. Mutta olivatko ne kaikki ideat silloin kannattavia? Se selviää nyt. Toivotetaan lavalle tervetulleeksi Tuo Björklund. Lähes kaikki, mitä me nähdään meidän ympärillä, on jonkun suunnittelemaa ja keksimää. Nämä tuolit, screenit, mikrofonit, kaupunki, liikenne, tiet, viheralueetkin. Joku on saanut jonkun ajatuksen, että tätä pitäisi kehittää eteenpäin. Tälle voitaisiin tehdä jotain ja lähtenyt tuumasta toimeen. Tällainen tuotekehittäminen on myös yrittäjyyden ytimessä. Pidemmän päälle on aika hankala olla yrittäjä, jos ei ole mitään tuotetta, palvelua tai ratkaisua, jota lähteä myymään. Mä tutkin täällä Aallon Design Factorylla ja insinööritieteiden korkeakoulussa, miten me voitaisiin
paremmin yhdessä tehdä tällaista tuotekehitystä. Ja tällaista tutkimusta todella tarvitaan, nimittäin kuten oli puhetta, suurin osa ideoista ei koskaan päädy sinne ratkaisuksi asti. Ja nekin, jotka saadaan palveluiksi tai tuotteiksi, prosesseiksi asti, jopa yrityksiksi asti, niin suunnilleen puolet epäonnistuu. Tämähän ei tarkoita sitä, ettei meidän kannattaisi lähteä kehittämään asioita eteenpäin. Päinvastoin. Mä toivon, että me voidaan saada tutkittu tieto valjastettua siihen, että me saadaan parannettua tätä onnistumisen todennäköisyyttä. Entä jos me voitaisiin yhdessä lähteä kehittämään kestäviä ratkaisuja ja kestäviä liiketoimintaa? Koska me ollaan yliopistossa, niin täytyy nyt kuitenkin ensin vähän määritellä, mistä on kyse. Kestävä kehitys on mun mielestä ihan mahtava sana. Se viittaa siihen, että kehitetään sellaisia ratkaisuja, jotka on taloudellisesti jo kestäviä, mutta ympäristöllisesti kestäviä, inhimillisesti kestäviä. Toisin sanoen me etsitään jotain, mikä toimii niin planeetalle, ihmisille kuin liiketoiminnan realiteeteille. Mutta kestävä kehitys viittaa myös johonkin sellaiseen, joka kestää aikaa, kestää erilaisia takaiskuja, kestää kolhuja, ei mene rikki heti ensimmäisten vastoinkäymisten ilmestyttyä. Ja jotta me oikeasti voitaisiin saada kehitettyä kestävää liiketoimintaa, niin sen takana täytyy olla kestävää kehittämistä. Se tarkoittaa, että kehitys tapahtuu ihan arjessa, kaikkialla, aina, sen sijaan, että se on pyhitetty vaan johonkin erilliseen aikaan ja paikkaan. Ja silloin, kun meillä todella on tällainen kestävä kehityskulttuuri, niin takavasemmalta tulevatkaan yllätykset, kuten vaikka pandemia, ei suista kehittämistä radalta. Esimerkiksi me Design Factorylla tutkittiin ruoka- ja juomatuotteiden pienyrittäjiä silloin, kun pandemia iski. Suunnilleen 1 yön aikana katosi ravintolatilaukset, kahvilatilaukset, erilaiset messut, markkinat, supermarketeissa, maissatukset, myyntikanavat. Näistä 66 yrityksestä, mitä me seurattiin, 40 lähti jo ihan muutamien viikkojen aikana kehittämään uusia ratkaisuja siihen. Tuossa mun takana olevassa kuvassa näkyy harmaalla palkeilla sellaisen pandemiaan liittyvä sosiaalisen median viestintä. Ja noilla muilla väreillä uudet kokeilut, jotka oli uusia tuotteita, uusia palveluita, uusia myyntikanavia ja ihan uusia liiketoimintamallejakin. Ja se näyttää, kuinka nämä yrittäjät ei pelkästään pohtineet ja keskustelleet asiasta, vaan oikeasti lähdettiin etsimään uusia ratkaisuja. Esimerkiksi paremmin viskistä ja ginistä tunnettu Kyrö Distillery lanseerasi käsidesin markkinoille. Choco toi karanteeniboksin suklaita. Record Coffee lähti rakentamaan verkkokaupan ja erilaiset pienpanimot jakoi keskenään tietoa, millaisia kokeiluja nyt oikein oltiin tehty. Ja pandemia jäi taakse. Jotkut näistä kokeiluista toimi, jotkut niistä ei toiminut. Mutta kaikista kokeiluista jäi ne opit käsiin. Ja me nähtiin, että ne yritykset, jotka lähti aktiivisesti kokeilemaan, tuomaan näitä uusia ratkaisuja, niin riippumatta siitä, että toimiko ne niin kuin nimenomaiset kokeilut siinä tilanteessa, niin niillä saatiin kehitettyä liiketoimintaa kohti kestävää pohjaa ja oikeasti toimivia ratkaisuja. No, mikä sitten mahdollistaa tällaisen kehittämisen myös kaaoksen keskellä, kun pandemia iskee? Ei niin salainen ainesosa tässä kehittämisessä oli se, että yrittäjät ei tehnyt tätä yksin. Heillä oli tiimi, joiden kanssa sparrataan, asiakkaita, joiden kanssa keskusteltiin, jopa kilpailijoiden kanssa sparrattiin ja lähdettiin yhdessä tuumasta toimeen. Ja tässä näin korostuu se, että kehittäminenkään, kuten yrittäjyys ylipäätänsä, ei ole yksilölaji, vaan me tarvitaan se joukko ihmisiä mukaan. Ja tästä tulee se kysymys, miten me saadaan innostettua ihmiset mukaan. Ja tieteen avulla meillä on suunnilleen 3 hyvää keskeistä nyrkkisääntöä siihen, että millä me saadaan ne ihmiset oikeasti mukaan siihen kehittämiseen. Ja ensimmäinen liittyy raameihin ja miksi-kysymykseen. Yleensä ne haasteet, mitä me kohdataan tuotekehityksessä ja yrittäjyydessä, on niin monimutkaisia, että niihin ei koskaan ole yhtä oikeaa vastausta, vaan me tarvitaan monta eri vastausta siihen, että miksi just meidän kannattaisi lähteä kehittämään tätä eteenpäin. Kukin miksi-kysymys ja niiden vastaus tarjoaa sellaisen fokuksen ja raamin kehittämiselle, joka kiinnittää meidän huomion joihinkin olennaisiin asioihin, jotka jää tuohon raamin sisälle, ja
toisaalta suodattaa vähän niin kuin taustameluksi ulkopuolelle jotain muita asioita. Ja sen sijaan, että meillä olisi yksi todellinen oikea raami, niin raameja yleensä tällaisiin haasteisiin löytyy suunnilleen niin monta kuin eri ihmisiäkin on mukana. Ja onnistuneessa tuotekehityksessä on yleensä takana se, että me ollaan tunnistettu erilaisia lähtökohtia ja onnistuttu niin sanotusti uudelleen raamittamaan se meidän kehitys. Löydetty sellainen hedelmällinen tulokulma, jolla me saadaan monia eri ihmisiä innostettua tähän mukaan. Hyvä esimerkki siitä, että mitä tällaiset erilaiset miksi-kysymykset ja niihin vastaukset tarkoittaa samanaikaisesti, löytyy Consairista. Consair on Aallosta diplomityöstä alkunsa saanut firma, tekee tällaisia kohdepölynpoistajia rakennustyömaille. Ja alkuperäisenä lähtökohtana oli se, että rakennustyömailta oltiin huolissaan siitä, että on tulossa uusia EU-direktiivejä, pitäisi saada paremmin suodatettua pienhiukkasia pois ilmasta. Ja varmaan sitä varten tarvitsisi tehdä parempia ilmansuodattimia. Nopeasti kuitenkin selvisi, että haasteena ei oikeastaan ole tämä ilmansuodattimien filtterien tehokkuus. Niitä saadaan kyllä suodattamaan pienempiä pienhiukkasia sieltä pois. Mutta samalla kun tätä tehokkuutta nostetaan, niin itse asiassa siellä kiertääkin entistä pienempi määrä ilmaa, jolloin se ilma, joka suodatetaan, on kyllä tosi puhdasta, mutta näiden työmaiden kokonaisilmanlaatu jääkin huonommaksi, kun saadaan pienempi määrä ilmaa käsiteltyä. Ja tähän Consair on löytänyt ratkaisun saada suurempi osa ilmamassasta kierrätettyä, niin että oikeasti saadaan puhtaampaa ilmaa. Ja se on heidän miksi-vastaus. Miksi kannatti lähteä yrittäjäksi tämän tiimoilta? Ja tämä alkuperäinen raami tai miksi-kysymyksen vastaus, parannetaan ilmanlaatua ja sitä kautta ennaltaehkäistään terveyshaittoja rakennustyömailla ja niiden ympäristössä, oli heille motivaatio lähteä mukaan ja saatiin myös työterveysvastaavat innostuneena mukaan tähän. Mutta parempi miksi-vastaus näille asiakkaille löytyi sitten vähän eri näkökulmasta. Nimittäin se ei vielä riitä, että me saadaan kehitystiimi innostuneena mukaan, vaan tarvitaan myös päättäjät. Niistä hyvistäkään keksityistä ratkaisuista ei ole iloa, jos ei ne oikeasti oteta käyttöön. Ja vaihtamalla tämä miksi-kysymyksen raami työterveyseduista rakentamisen laatuun saatiinkin paremmin asiakkaat mukaan. Eli kyllä on työterveysetuja siitä, kun otetaan pienhiukkasia enemmän ilmasta pois, meillä on puhtaampi ilma, mutta myöskin kun meillä on vähemmän pölyä ilmassa, niin erilaiset märät pinnat, kuten vaikka betoni, kuivuu nopeammin ja siihen tulee vähemmän virheitä. Ja aikahan on rahaa työmailla. Ja vaihtamalla tällaiseen rakentamisen laatuun tämä tulokulma, saatiin innostettua ne ostopäätökset tekevät asiakkaat mukaan ja oikeasti työmaille tuotua näitä laitteita. Sekään nyt ei kuitenkaan vielä riitä, koska jotta me oikeasti saataisiin nämä edut käyttöön, niin meillä on innostunut kehitystiimi, meillä on innostuneita asiakkaita. Jos ne laitteet vaan seisoo siellä jossain työmaan kulmassa, niin eihän siitä ilmassa tule puhtaampaa, vaan loppukäyttäjien pitää oikeasti ymmärtää, että miksi näitä kannattaa käyttää ja mitä etua heille on siitä. Ja siinä ei nyt ihan hirveästi firman tuottavuuslaskelmat lämmitä, vaan täytyy löytää niitä ihmisen kokoisia miksi-vastauksia. Consairin tapauksessa esimerkiksi se, että näihin pölyn kohdepoistajiin lisättiin työvalo, auttoi tekemään käyttäjille näkyväksi, mikä se haaste on. Täällä todella onkin kaikennäköisiä pienhiukkasia ilmassa, kun sekoitetaan aineita. Että sitten toi yhden lisätyön tai lisätarkoituksen edun pitää sitä laitetta mukana. Eli saatiin valoa siihen auttamaan sitä tekemistä, mitä nyt teet hämärässä maa-ilmapiirissä siellä. Eli löydettiin myös se käyttäjille miksi vastaus. Tämä näyttää myös, miten vastaukset voi olla erilaisia. Työterveys, rakentamisen laatu, työn helpottaminen eri tekijöille. Ja ne on kaikki ihan yhtä lailla totta, mutta meidän pitää pystyä sanottamaan eri yleisöille eri tavalla nämä miksi-kysymykset, jotta me saadaan ihmiset innostettua mukaan. No, se ei kuitenkaan vielä riitä, että me tiedetään, miksi jotain kannattaisi tehdä. Tutkimuksen mukaan kehitysinnolle on ihan keskeistä se, että me pystytään näyttämään, miten me oikeasti voidaan päästä hyviin tuloksiin tässä. Harvardin yliopistossa Teresa Amabile ja Stephen Kramer teki sellaisen tutkimuksen, missä seulottiin läpi 10 000 kehittäjien päiväkirjamerkintöjä. Ja niistä kävi ilmi, että kaikkein parhaiten innostusta kehittämiseen, se, että tartutaanko johonkin asiaan vai ei seuraavana päivänä, ennusti se, että oltiinko me nähty jotain edistystä
asiassa edellisenä päivänä. Eli vaikka me ymmärrettäisiin, että joku ratkaisu olisi hyväksi meille, hyvä planeetalle, ja ymmärretään, miksi tähän kannattaisi panostaa, jos me ajatellaan, että se ei kuitenkaan johda yhtään mihinkään, niin eihän me sitten siihen hukata aikaa. Eli meidän täytyy pystyä näyttämään ne askelmerkit, miten tällaiseen uuteen parempaan tulevaisuuteen päästäisiin. Me Design Factorylla opetetaan, tutkitaan ja kehitetään tuotekehitystä ja sen koulutusta. Ja me ollaan näillä kaikilla 3 saralla huomattu, että paras keino näyttää, miten oikeasti joku on mahdollista, on havainnollistaa sitä erilaisilla kokeiluilla, malleilla ja prototyypeillä. Esimerkiksi tässä mun takana olevassa kuvassa on kuva prototyypeistä, jota meidän opiskelijat teki viime vuonna tuotekehitysprojektikurssilla, jossa haasteena oli lähteä miettimään, miten pakkausjätettä voitaisiin vähentää. Tämä oli monitieteinen tiimi, kauppatieteilijöitä, insinöörejä, muotoilijoita ja monikulttuurinen tiimi sekä ihan Aallostakin takaa, mutta Aallon opiskelijat teki yhteistyötä Chilen Design Factoryn opiskelijoiden kanssa. Toki aluksi selvitettiin, millaisia haasteita tässä on ja ideoitiin enemmän puheen ja piirrettyjen kuvien avulla. Mutta nimenomaan prototyyppeihin siirtyminen ja konkretisointiajatuksista tällaisilla rakennelmilla auttoi tätä tiimiä löytämään yhteisen ymmärryksen, missä oikeastaan voisi olla sellaista kehityspotentiaalia. Nämä erilaiset prototyypit auttoi myös innostumaan mukaan potentiaalisia käyttäjiä, keräämään palautetta heiltä ja jatkojalastamaan ideoita eteenpäin. Ja tiimi löyski, että oikeastaan voisi olla 2 erilaista hyvää ratkaisusuuntaa, mitä molempia kannattaisi lähteä tutkimaan ja kehittämään eteenpäin. Näiden eri prototyyppien avulla saatiin myös vakuutettua yrityssponsori siitä, että näihin kannattaa investoida. Ja molemmista onkin nyt tehty patenttihakemukset ja löydetty ihan oikeasti teollisessa skaalassa toimivat ratkaisut näiden hyvin aikaisten prototyyppien seurauksena. Prototyypit auttaa myös konkretisoimaan muiden innostusta. Eli sen lisäksi, että meillä on tällaisia hahmomalleja ja konkretisointeja, niin yleensä tehokas tapa tartuttaa innostusta on näyttää ne ihmiset, jotka on jo innostuneita kehittämisestä. Meillä esimerkiksi Design Factorylla käy vuosittain muutama 1000 ihmistä katsomassa, että miten Aallossa tehdään tällaista monitieteistä tuotekehitysopetusta ja yhteistyötä yritysten kanssa. Toki me aina mielellään kerrotaan meidän toiminnasta, mutta paljon tehokkaampaa kuin kuunnella mun PowerPoint-esitystä on se, että pääsee oikeasti näkemään, miltä se toiminta näyttää. Me kutsutaan vieraat meidän luokkahuoneisiin, meidän prototypointipajoihin, keskustelemaan opiskelijoiden kanssa, jotka on innoissaan asiasta, keskustelemaan yritysten kanssa, jotka on innoissaan asiasta. Tuossa mun takana olevassa kuvassa on eri opiskelijaprojekteja meidän toukokuussa järjestettävästä avoimesta tuotekehitysgaalasta, missä merkkipaaluna näytetään, että mihin asti ollaan päästy. Tuolta löytyy niin tulevaisuuden biomateriaaleja, löytyy miinoja tunnistavia droneja, löytyy metsän istutukseen automatisoitia taimen istutusta. Ja tällaiset konkreettiset yhteentulemiset, ne ei pelkästään tarjoa sitä palautetta, miten voidaan kehittää pidemmälle, mutta ne tuo myös sitä energiaa kehitystiimille sekä kehittäjien yhteistyökumppaneille. Kriittisesti, vaikka puhutaan kestävistä ratkaisuista, jotka usein on monimutkaisia pitkiä hankkeita, niin miksi ja miten kysymysten osalla viimeinen nyrkkisääntö tulee siitä, että pienilläkin asioilla on aina väliä. Me tutkittiin ihan vastavalmistuneita insinöörejä ensimmäisessä työpaikassaan valmistumisen jälkeen ja huomattiin, että ihan hirveästi kehittämistä tapahtuu myös virallisten tuotekehityshankkeiden ulkopuolella, virallisten projektien ulkopuolella. Ja tällainen jokapäiväinen prosessien, tuotteiden, toiminnan parantaminen yhdessä alkaakin olla jo aika merkittävä tekijä. Ja tässä voi olla aika pienestä kiinni, että löytyykö se oikea ratkaisu. Tarvittiin hyvää palautetta joltain kollegalta. Joku esimies, joka sanoi, että tähän voisi käyttää aikaa. Tiimi, joka vinkkasi, että mistä joku laite tai lisenssi voisi löytyä. Esimerkiksi yksi vastavalmistunut insinööri mietti vielä vuotta myöhemmin, että ensimmäinen kehityshanke, missä hän oli mukana, epäonnistui ihan kokonaan. Mutta sen sijaan, että siitä olisi tullut tällainen lannistava, kaiken innon tappava projekti. Hän muisteli lämmöllä vielä vuodenkin jälkeen, kuinka kokeneempi kollega ihaili, että kylläpä sä oikein uskalsit tarttua vaikeeseen haasteeseen. Ja tästä tulikin yksi tähtihetkiä uran alkumetreistä. Mä haluaisin haastaa meidät kaikki miettimään,
Millaisia kehityksen tukijoita me itse ollaan? Miten me reagoidaan, kun meidän luo tullaan? Design Factoryn missio on vaihtaa tämä alun ehkä vähän passiivinen, jonkun pitäisi jotain tehdä, entä jos kysymys, aktiiviseen kehittämiseen, tehdään jotain yhdessä. Mitäs jos? Mä toivoisin, että seuraavan kerran, kun te näette teidän ympäristössä jotain, mihin ehkä kannattaisi jotain tehdä, tai joku kollega tulee teille kertomaan uudesta ajatuksesta, niin sen sijaan, että lähdetään miettimään, että minkä takia tämä ei voisi onnistua, niin kysytäänkin yhdessä, mitäs jos? Ja katsotaan, minne tämä yhdessä innostunut kehittäminen johtaa. Kiitos. Kiitos Tuua. Ja muistakaa, Presemon kautta voi laittaa kysymyksiä tulemaan jo nyt. Niitä käydään sitten yhdessä läpi, kunhan kaikki on pitänyt puheenvuoronsa. Siitä päästäänkin illan viimeiseen puheenvuoroon. Sen pitää meille Matti Liimatainen. Matti on tohtoriopiskelija ja vaatesuunnittelija, joka työskentelee vaatteiden rakennussarjojen parissa. Matin kehittämillä kankaisilla rakennuspaloilla kuka tahansa voi tehdä itselleen vaatteita käsin. Idean kankaisista rakennuspaloista Matti sai tohtoriopintojensa aikana etsiessään helpompaa vaihtoehtoa ompelulle. Rakennuspalojen kanssa työskentely osoittautui niin mukavaksi puuhaksi, että siitä syntyi idea tuoda ne muidenkin saataville. Matti on työskennellyt vaatesuunnittelijana muun muassa Isossa Britanniassa ja Kiinassa. Alassa Matti opettaa innovatiivista vaatesuunnittelua maisteriopiskelijoille ja vaatteiden piirtämistä kandidaattiopiskelijoille. Omissa tohtoriopinnoissaan Matti tutkii vaatesuunnittelun automaatiota, erityisesti muotojen syntyä. Yrittäjyys on Matille 3. julkaisukanava taiteen ja tieteen lisäksi, jonka etuna on ihmisten tavoittaminen suoraan ilman välikäsiä. Tähän mennessä yrittäjyyden kautta on löytynyt Matille laajin ja monipuolisin yleisö. Nyt kuullaan, kuinka Matin idea siitä, että kuka tahansa voisi itse tehdä vaatteita ja päivittää niitä, on vaatinut häneltä mitä moninaisempia taitoja, kuten automaatiotaitoja, ymmärrystä konetekniikasta ja 3D-mallinnuksesta sekä erilaisia käytännön kokeiluja. Matin ansiosta vaatteen valmistukseen ei tarvita ompelutaitoja. Miksi? Nyt kannattaa kuunnella hyvin tarkasti. Toivotaan tervetulleeksi lavalle Matti Liimatainen. Mitäs jos vaatteita voisi rakentaa yhtä helposti kuin legoja? Eli niissä ei tarvittaisi mitään työkaluja tai koneita. Ja se kasaaminen tapahtuisi täysin käsin tämmöistä pienistä rakennuspaloista. Ja se olisi tosiaan niin helppoa, että kuka tahansa voisi tehdä vaatteita itselleen. Niin tällaiseen kysymykseen mä sain vastauksen kehittämällä tämmöiset kankaiset rakennuspalat. Ja tänään mä kerron vähän tästä idean synnystä ja sitä matkasta, miten se keksintö eteni sitä alkuperäisestä ideasta yritykseksi. Ja siinä voi olla tosiaan kiinnostavaa huomata, että vaikka tämä itse idea on aika tämmöinen yksinkertainen kankaisiin liittyvä keksintö, niin siinä matkalla tarvittiin sitten osaamista tosi nopeasti niin kuin muiltakin sektoreilta, että piti opetella ohjelmoimaan ja vähän robotiikkaa ja viimeisempänä nyt kiertotaloutta ja sitten erilaisten asiakasryhmien ymmärrystä. Mutta lähdetään täältä ihan alusta liikkeelle, eli tämä itse idea perustuu tämmöiseen saumaan, mikä ei tarvitse ompelulankaa tai nappeja tai nyöriä tai mitään semmoista niin kuin ylimääräistä elementtiä, vaan siinä niin kuin 2 kankaan kappaletta kiinnitetään suoraan toisiinsa. Siinä on tämmöinen 2-vaiheinen prosessi, missä ensin ne kankaat yhdistetään ja sitten se itse sauma vielä lukitaan, että se ei sitten käytössä vahingossa aukea. Mutta sen voi sitten heti avata, jos haluaa purkaa ne takaisin näiksi rakennuspalasiksi. Ja mä sain tämän idean alun perin, kun mä teen tämmöistä pientä tuotekehitystä siinä työpöydän ääressä, niin se yleensä se ajatus katkeaa helposti, kun siitä siirtyy sinne ompelustudioon tai jos lähtee ohjeistamaan sitä työtä niin kuin atelieen ompelijoille. Ja mietin, että olisipa kätevä, jos siinä itse niin kuin työpisteellä voisi kehittää jotain pieniä testejä ja kokeilla rakenteita. Et siinä ei tarvitsisi erikseen olla sitä niin kuin ompeluvaihetta, joka vaatii sitten enemmän tilaa ja erilaisia laitteita.
Ja tästä syntyi se idea, että olisi tämmöinen niin valmis pino uudelleen käytettäviä elementtejä, joita voi sitten hyödyntää tässä suunnittelun apuna. Ja se toimii aika loistavasti tämmöiseen protoiluun, just että sillä mä pystyin tekemään sitten kokonaisia vaatteita tai tämmöisiä pienempiä testejä siinä niin kuin työpisteen ääressä. Ja mulla oli tosiaan valmis pino jotain peruselementtejä, mistä pystyi rakentelemaan ja sitten semmoinen minikangasleikkuri siinä työpöydällä myös, jolla pystyi sitten lisäilemään semmoisia muotoja, joita puuttui siitä pinosta. Ja tässä on se hauska puoli, että niitä paloja voi vaihtaa tosi helposti, että siihen voi rakentaa jonkun tuotteen, niin sitten jos joku muoto ei toimikaan tai väri tai kangas ei toimikaan, niin siihen voi vaihtaa sitä palaa niin kauan, että se toimii. Että siinä on sellainen mukava semmoinen iteratiivinen ote. Ja se voi tapahtua myös pidemmän ajan päästä, että voi käyttää vaikka tuotetta pari viikkoa ja sitten jos huomaa, että taskun paikkaa pitää muuttaa, niin se onnistuu missä vaiheessa tahansa. Että tämmöinen työskentely on aika hankalaa ompelemalla, että siinä pitää purkaa ja kasata niitä saumoja. Mä olin ihan systemaattisesti kokeilemaan, että mihin kaikkeen tämä idea toimii. Sitten mä tein erilaisia tuotteita. Tässä on ihan tavallinen puuvilla teepaita ja sitten on tämmöinen käännettävä pilotitakki sisältäpäin katsottuna. Ja sitten kaikenlaisia monimutkaisempia tuotteita, vedenpitäviä tuotteita, kenkiä, reppuja, jotain pieniä huonekaluja. Ja just tällä hetkellä mulla on teltta ja kanootti suunnittelussa. Ja tässä ei oikeastaan ole tullut mitään sellaista tuotetta vastaan, missä se ei toimisi. Että se on tosi tämmöinen monipuolinen idea. Mutta sitten tässä rakennelmassa tuli myös sellainen uusi huomio, että se itse kasaaminen on tosi hauskaa. Että siinä on sellainen niin keskittymistä vaativa elementti, mutta se on kuitenkin niin helppoa, että se ei ikinä tule mieleenkään luovuttaa. Että siinä aina tietää, että sen saa kuitenkin valmiiksi sen tuotteen. Ja se ei oikeastaan vaadi mitään sellaista niin osaamista tai ymmärrystä vaatteiden rakenteesta, vaan se ajattelee, että ehkä tätä voisi hyödyntää myös niin muut kuin vaatesuunnittelijat ja muut kuin käsityöharrastajat. Että miten tämä pääsi nyt testaamaan, että kuinka hyvin tämä onnistuu myös semmoiselta niin kuin tavalliselta käyttäjältä. Mä olin tässä vaiheessa esitellyt tätä työtä jo tällä niin kuin ideatasolla gallerioissa ja museoissa. Tässä on vasemmalla Pariisista ja oikein on täältä Espoosta. Ja yhden näyttelyn kautta oli sitten sana kiirinyt tuonne Australiaan asti ja sieltä sitten pyydettiin mua osallistumaan semmoiseen festivaaliin, mikä oli tuon Tasmanian uuden ja vanhan taiteen museon järjestämä. Ja siellä oli se idea, että nämä sisään tulleet asiakkaat voisivat sitten kasailla tämmöisen sinisen haalarin itselleen. Et siellä oli 2000 ihmistä sitten loppujen lopuksi kasailemassa näitä yhtä aikaa. Ja siinä tosiaan sisäänpääsyyhteydessä kaikki sai osaset tämmöiseen siniseen haalariin ja sitten sai osallistua joko tämmöiseen työpajaan, missä niin oli ohjatusti, kasattiin tätä tuotetta tai sitten ihan itsenäisesti sen ohjekirjan kanssa. Ja tämä oli tosi hyödyllinen tilanne sen takia, että se yleisö ei ollut mitenkään valikoitunut, että siinä olisi käsityön harrastajia tai että ihmiset olisi tiennyt etukäteen, että täällä on tämmöinen ohjelma, että se oli ihan niin kuin normaali musiikkifestivaali ja sitten siinä oli sen mukaisesti yleisö ihan niin kuin laidasta laitaa, että nuorimmat oli alle 1-vuotiaita ja siitä eteenpäin. Mutta niille 1-vuotiaille me kasattiin ne haalarit etukäteen, että niitä ei tarvinnut osallistua. Ja tässä mä näin sille, että mitenkä eri taustoista olevat ihmiset niin reagoi tähän tekniikkaan ja kuinka hyvin se itse kasaaminen onnistuu. Et siinä oli nopein taisi olla semmoinen 20 minuuttia ja hitain semmoinen vähän vajaa 2 tuntia. Että siinä saa aika hyvän semmoisen niin kuin haarukan sille, että millaista se on se niin kuin sauman käyttäminen niin kuin täysin ummikkona. Mutta kaikkein hyödyllisin seikka oli tämä ohjekirjojen arviointi, että se oli viikon mittainen tapahtuma, niin sitten mä joka päivän jälkeen keräsin näiltä ohjaajilta ja oppailta niin kuin kommentteja, että jos joku sivu oli ollut epäselvä tai joku tietty piirros oli sellainen, mistä tuli sitten aina vääränlainen rakenne. Ja sitten mä aina päivän päätteeksi päivitin niitä ohjekirjoja ja sitä kautta sain niin kuin sellaista tietoa siitä, että millaiset kuvat on selkeitä. Mutta ylipäätään se niin ohjekirjojen piirtäminen oli tosi arvokasta tietoa, että kuinka hidasta se on se ohjekirjojen päivittäminen. Että niissä on sellainen hankala seikka, että jos sieltä ensimmäiseltä sivulta päivittää jotain kuvaa, niin sitten melkein kaikki muut sivut sen jälkeen pitää myös päivittää. Niin tässä vaiheessa mä tajusin, että jos tätä lähtee kaupallistamaan tätä ideaa, niin se ohjekirjojen piirtäminen on semmoinen pullonkaula, mikä pitää ratkaista jotenkin muuten. Ja tästä lähti semmoinen pidempi teknologiavaihe sitten liikkeelle, missä mä lähdin miettimään tätä automaatiota.
Ja mun tohtoriopintojen aihe on tosiaan suunnitteluautomaatio tai vaatesuunnitteluautomaatio, niin mulla oli jonkun verran käsitystä siitä, että mitä se vaatii se niin kuin tuotteiden ja ohjeiden automaatio, mutta mä olisin semmoisen aika vahvan ja kestävän pohjan, semmoisen teoriapohjan, minkä päälle voisit lähteä rakentamaan tätä, niin sitten mä lähdin suunnittelemaan tämmöistä omaa 3D-mallinnusformaattia, mikä sisältää sen kasausjärjestyksen osana sitä ideaa, että se ei ole vain tämmöinen staattinen yksi objekti, vaan se itse niin kuin se formaatti tukee sitä tämmöistä asteittaista kasausta. Ja tämä oli yllättävän vaikea projekti, että siinä meni yhteensä 4 vuotta siinä ohjelmoinnissa ja sitä voi miettiä, että kuinka monta ohjekirjaa siinä olisi 4 vuodessa piirtänyt käsiin, mutta nyt kun se on valmis, niin mä oon ihan tyytyväinen siihen, että se on olemassa. Että se helpottaa sitten myös tulevaisuudessa, jos tähän tulee muita suunnittelijoita mukaan, niin se tavallaan sisältää sitä tietoa jo aika paljon, että kuinka tämmöisiä rakennussarjoja suunnitellaan. Ja toinen tärkeä elementti oli tämmöiset viivapiirrokset, nämä aika yksityiskohtaisia nämä ohjeistukset näistä tuotteista, että siinä on pieniä elementtejä, niin mä tarvitsin tämmöisen niin kuin 3D-moottori, joka pystyy tämmöiseen tarkkaan vektorigrafiikkaan ja tähänkään mä en löytynyt valmista vaihtoehtoa, niin sitten mä suunnittelin tämän itse. Ja siinä on myös se hyvä puoli, että sitä voi syöttää suoraan tämmöiselle robottipiirturille, joka sitten piirtää ne ohjekirjat, varsinkin jos tekee tämmöisiä julistemaisia ja suurempia ohjeita, niin se sama tiedostomuoto toimii niin kuin molempiin käyttötarkoituksiin. Ja tämä oli aika hieno tämä kynänpidike, minkä mä suunnittelin tähän, että se matkii sitä painetta, mikä tulee käden välityksellä siihen paperiin, että se on paljon luontevampi se viivan jälki kuin mitä tämmöinen jouseen tai moottoriin perustuva. Sitten mä myös suunnittelin tämmöisen pystymallisen laserleikkurin. Tässä on se pointti, että tämmöinen pystymallinen leikkuri vie tosi paljon vähemmän lattiapinta-alaa kuin semmoinen normaali vaakasuuntainen leikkuri. Eli tässä alussa, kun mä teen pientä tuotantoa, missä pitää joustaa tosi paljon niiden tuotantomäärien mukaan, että teekö mä 1 tuotteen vai 1000 tuotetta, niin se voi olla hankalampaa alihankinnan kannalta, mutta näitä mä voin rakentaa itse helposti ja laittaa. Mun työhuoneelle mahtuu ehkä 4 tai 5 niitä, silloin nyt vain 1 semmoinen, mutta mä voin niin kuin helposti rakentaa niitä ja aika edullisesti, että pääsen semmoiseen joustavaan alkuun. Mutta sitten myös myöhemmin, jos mä lähden tämmöiseen niin kuin isompiin teollisuuslaitteisiin, niin se idea on pitää se tuotanto aina Suomessa, että se on niin kuin laadunvalvonnan kannaltakin kätevämpää, että mulla on se omassa kontrollissa se tuote. Tai siis se tuotanto. Ja tässä vaiheessa alkoi olla tämä niin teknologiavaihe aika hyvin paketissa, että mulla oli se automaattinen piirturi ja sitten tämä automaattinen tuotanto, niin tässä vaiheessa oli sitten aika lähteä miettimään vähän tarkemmin sitä liiketalouspuolta. Mä kävin tämmöisen niin Aalto Creatives-ohjelman täällä Aallossa nyt keväällä ja sen kautta sai paljon hyviä vinkkejä tähän alkuun, mutta sitten mä mietin myös semmoista niin laajempaa teoreettista kontekstia tähän, että minkä kautta voisi lähteä hakemaan sitä ymmärrystä, että mihin mä tavallaan sijoitun siellä liiketalouspuolella. Ja tämä kiertotalous oli semmoinen aika looginen konteksti, että sieltä on paljon hyödyllistä tietoa ja nämä mun tuotteet on jo tavallaan itsessään kiertotalouden mukaisia, että se on vähän hieman erilainen se perinteinen kiertotalous, missä se tuote kiertää ensin kuiduksi tai tekstiilijätekuiduksi siellä jossain kierrätyslaitoksessa ja sitten se tehdään kankaaksi ja sitten siitä vasta uudeksi tuotteeksi, mutta tässä mun ideassa se tuote kiertää siinä niin kuin omassa taloudessa tai omissa käsissä niin kuin aina uudeksi tuotteeksi. Mutta se auttoi niin kuin ymmärtämään tämä konseptia, että mitä aina miettiä, että itse rakennusmateriaalikin ja nämä irralliset rakennuspalikat, niin niissä on sellainen niin kuin tietty arvo, että vähän sama kuin jos leikoja rakentaa, niin ja siitä jää muutama palanen yli, niin ne ei ole leekoroskia tai leekojätettä, jotka heitetään niin kuin sekajätteeseen, vaan se on sellainen niin kuin arvokas resurssi, koska niitä voi käyttää sitten tulevaisuudessa johonkin muuhun. Niin mun piti alkaa miettiä sille vähän pidemmällä aikajänteellä sitä materiaalin käytettävyyttä. Ja esimerkiksi tässä vaiheessa mä lukitsin sen sauman koon vain yhteen, että tätä ennen oli vähän eri versioita, sitten oli isoa ja pientä saumaa niin kuin eri tuotteille, mutta nyt mä ajattelin, että jos tänä päivänä ostaa jonkun tuotteen, niin siihen pitää pystyä kiinnittämään mikä tahansa uusi elementti, mikä tulee vaikka 10 vuoden päästä, niin se pitää olla standardisoitu se koko. Ja sitten myös mietin tätä niin kuin
että mä vähensin semmoisia omia oletuksia niistä tuotteista, että mun ei tarvitse tietää, mitä se asiakas sillä tekee, vaan että se on mahdollisimman monipuolisesti mahdollistaa eri vaihtoehdot. Esimerkiksi taskuista mulla oli tätä ennen vaikka niin kuin 5 eri paikkaa, mitkä mä olin miettinyt tarkkaan, että nämä on ne semmoiset järkevät paikat, missä ihmiset kantaa tavaroita, mutta tästä eteenpäin mä pidän semmoisen paljon niin kuin vapaamman muodostelman siinä, että sen taskun voi laittaa ihan mihin tahansa ja mun ei tarvitse tietää, että mikä se lopullinen käyttötarkoitus on tai joku tulevaisuuden käyttötarkoitus, että mä vaan niin kuin luon semmoisen työkalun, millä sitten voi tehdä melkein mitä vaan. Ja sitä samaa rakennetta voi tietenkin käyttää johonkin muuhun, että jos se haluaa kantohiinan tai heijastimen tai mitä tahansa muuta, niin mun ei tarvitse olla osallisena siinä niin kuin valintaprosessissa. Ja sitten tässä ylipäätään tämän koko työn takana on sellainen idea niin kuitenkin kulutuksen vähentämisestä, niin pyrin välttämään semmoisia mitä tahansa muodollisia tai tyylillisiä seikkoja, mitkä saattaa vanhentua. Että esimerkiksi tässä on tämä sama teepaita molemmissa kuvissa, että siihen voi vaan vaihtaa tuon keskimmäisen palan ja saada siihen niin uuden grafiikan, niin missään tilanteessa ei tulisi semmoista tilannetta, että on kyllästynyt johonkin grafiikkaan tai se on mennyt pois muodista ja sen takia tuote jää käyttämättä ja sitten ostaa kokonaan uuden tuotteen. Tai sitten voi vaihtaa ihan niin kuin tämmöisen niin kuin tyhjän palan tilalle, että siinä on sitten vaan täys väri. Ja sama pätee kaikenlaisiin muihinkin muodin muutoksiin, että vaikka shortsin lahkeen pituus muuttuu muodin mukaan, niin näissä mun tuotteissa siihen voi vaihtaa eri pituisen lahkeen aina tarvittaessa. Ei tarvitse hommata kokonaan uutta tuotetta. Ja sitten jos tarvitsee vaikka jonkun repun tai tämmöisen laukun johonkin yhteen käyttötarkoitukseen, vaikka johonkin vaellukseen tai matkaan, niin sitten se voi sen käytön jälkeen purkaa ja muuttaa joksikin muuksi tuotteeksi, mikä on hyödyllisempiä. Sitten tietenkin sama toisinpäin. Ja sitten aivan lopuksi, jos joku yksittäinen pala niin kuin hajoaa tai likaantuu ihan kokonaan, niin sen voi poistaa sieltä ja sen kierrättää. Että se on paljon pienempi prosessi se, että yhden palan vaihtaa kerrallaan. Ja jokainen näistä palasista on vain yhtä kuitumateriaalia, niin se on aika helppo kierrättää verrattuna ommeltuihin tuotteisiin. Mutta ylipäätään tässä niinku siirtymässä tuolta niinku teknologia- ja taidevaiheesta tähän yrittäjämäiseen ajatteluun, niin suurin ero on ollut niinku just tämmöinen kaksisuuntaisuus ja semmoinen dialogi sen asiakkaan kanssa. Mä oon aiemmin esitellyt töitä tosiaan näyttelyissä ja niistä tulee aika vähän semmoista suoraa kontaktia siihen niin kuin yleisöön ja se tulee vasta sitten, kun se tuote on jo valmis. Mutta nyt mun pitää niin kuin oikeasti miettiä, että mikä se oikea käyttäjä on ja mitä niin kuin oikeasti tarvitaan, niin siihen tarvii sitä dialogia jatkuvasti sen asiakkaan kanssa. Että mä teen tosiaan vaan semmoisen työkalun, mitä se asiakas käyttää ja semmoinen tee se itse idea on siinä niin kuin kaiken taustalla. Ja sitten teissä itse ideasta tuli myös tämä tuotemerkin nimi eli itse ja toinen syy tähän oli se, että mä halusin erityisesti tämmöisen nelikirjaimisen nimen, että se muistuttaa mua näistä mun esikuvista, eli Legosta ja Ikeasta ja ne on semmoisia hyviä osoituksia, että tämmöinen rakennussarjamaisuus saattaa olla ihan hyvää liiketoimintaa joskus ja vaatteen markkinat on kuitenkin suuremmat kuin huonekalujen tai leluin, niin toivottavasti mä oon siellä samassa liigassa tai jopa ohi sitten jossain vaiheessa. Kiitos. Kiitos Matti. Seuraavaksi on tarkoitus keskustella puhujien kanssa yhdessä ja saada heiltä vastauksia teiltä tulleisiin kysymyksiin. Kysymyksiä voi siis laittaa tulemaan Presemon kautta ja nyt siellä streamin kautta tätä tilaisuutta seuranneilla, niin screenillä näkyy osoite presemo.aalto.fi kautta AHA ja QR-koodi, jonka avulla sitten voi näitä kysymyksiä laittaa tulemaan. Täällä paikan päällä voi myöhemmin kättä ylös nostamalla esittää kysymyksiä, mutta mä annan luvan siihen sitten erikseen. Tilaisuuden lopuksi on myös mahdollista antaa palautetta Webropolin kautta. Tähän saatte ohjeistuksia illan aikana myöhemmin lisää, mutta pitäkää kuitenkin mielessä, sillä kaikki palaute on tervetullutta ja meille äärimmäisen tärkeää. Tätä tilaisuutta voidaan kehittää. No nyt olisi tarkoitus keskustella illan upeiden puhujien kanssa. Tervetuloa uudelleen lavalle Maija Renko, Tuo Björklund ja Matti Liimatainen. Istukaa alas, ottakaa mukava asento ja jutellaan hetki ja tehdään tästä helppoa. Nimittäin te saatte
itse esittää ne ensimmäiset kysymykset. Nimittäin te olette saanut tehtävän, paljastetaan nyt kaikille, että te olette saanut tehtävän kuunnella toistenne puheenvuoroja hyvin tarkasti ja keksiä toisillenne yhden kysymyksen. Ja nyt on niiden kysymysten aika. Ja Maija, aloitetaan susta. Sulla on Tuualle kysymys. Joo. Siis mua ihan aina tässä Design Factoryn toiminnassa kaikkein eniten innostaa se, miten te saatte eri taustoista tulevia opiskelijoita toimimaan yhdessä, koska usein se kieli on erilaista, niin kuin Matti puhui, se tavallaan se, että mitä palaute esimerkiksi merkitsee ja mikä sen asema on, se on niin erilaista. Niin onko sinulla joku semmoinen yksi hyvä kikka tai kaksi hyvää kikkaa, mikä erityisesti toimii siinä yhteydessä? Joo, silläkin riskillä, että mä toistan itseäni, niin jos yksi kikka pitää vaan valita, niin ilman muuta se, että me käytetään erilaisia tällaisia malleja ja prototyyppejä. Ne toimii yhteisenä kielenä siinä, kun joku termi saattaa tarkoittaa ihan eri asiaa eri aloilla. Tai kun mä sanon iso, niin mulla on mielessä jotain. Sitten kun laivanrakentaja sanoo, että iso, ja sitten kun sanoo vaikkapa nyt joku nanopuolelta, että iso, niin nämä voi tarkoittaa ihan eri juttuja. Heti kun me aletaan tekemään jotain, olipa se sitten paperilla, legolla, pahvista tai 3D-printtaamisella, niin päästään aika nopeasti kiinni siitä, että ei tainnutkaan olla ihan sama koko luokka kiinni. Sitten toisaalta, varsinkin jos me puhutaan taas muovailuvahahenkisestä, hyvin karkeasta prototypoinnista, niin kukaan ei ole siinä mikään oikein superekspertti, joka ehkä sitten tuo enemmän myös samalle viivalle sitä, että ei olla niin kuin insinöörin työkalujen äärellä tai kauppatieteilijän työkalujen äärellä tai muotoilijan työkalujen äärellä. Eli saadaan enemmän sille ihmiset samalle viivalle pohtimaan asioita yhdessä. Kiitos. No Tuuha. Matti kaivaa kysymystä. Kinkkisiä kysymyksiä. Tietysti tässä esityksessä kävi mun mielestä tosi hyvin jo ilmi, että miksi tällaista kannattaisi tehdä näin planeetan ja niin kuin kestävyyden kannalta, mutta miten sä lähtisit innostamaan niitä asiakkaita ja kuluttajia tähän mukaan, kun se on kuitenkin aika eri toimintamalli, että ostatko sä sen paidan ja laitat loppujen lopuksi pois vai pääsetkö rakentelemaan Lego-henkisesti sitten siitä jatkuvasti? Joo, se on hyvä kysymys. Mä olen sitä miettinyt tässä paljon. Ja mun mielestä se avain on ehkä just tämmöisessä tilanteessa, missä on semmoisia eritasoisia osallistujia, että mä järjestän ensi vuonna lisää näitä työpajoja, mistä oli tämä yksi esimerkki. Ja siinä pääsee sitten se aktiivinen yleisö, joka on se kaikkein innostunein mukaan, tavallaan semmoinen ennakkokäyttäjä. Ja sitten on myös semmoista niin kuin havainnoivaa yleisöä, joka ehkä vaan katselee sitä ja sitten median välityksellä sitten semmoinen kolmas yleisö, mikä kiinnostuu ehkä ideasta, mutta ei välttämättä itse kokeile sitä. Matti, Maijalle, Joo, Maijalle joku kysymys semmoinen, että tässä on aika paljon tämmöisiä ominaisuuksia tälle yrittäjälle, tämä resilienssi muun muassa, joka on aika samanlainen niin kuin esimerkiksi tutkijan kanssa, niin miten sä näkisit tämmöisen niin kuin siirtymään just tutkimustoiminnasta sitten yrittäjyyteen tai mikä on se, niin kuin se suurin ero niissä? Joo, siis paljon on yhtäläisyyksiä, mutta varmaan se suurin ero on siinä, että kun tekee tutkimustyötä melkein alalla kuin alalla, mutta erityisesti tietysti tämmöisillä teknologiaan liittyvillä aloilla, niin on tosi tärkeää, että ne vastaukset, mitä me saadaan sieltä tutkimuksesta, on oikein. Ja sitä hiotaan sitä prosessia ja sitä vastausta niin, että se on ihan varmasti oikein. Kun sitten taas yrittäjyydessä on paljon tärkeämpää kuin, että se juttu on oikein, on se, että niin kuin siinä sanoin, että teet jotain, tehdään vaan. Et niin kuin yritetään ja katsotaan, että no miten se markkina nyt siellä reagoi. Musta tuntuu, että yrittäjät usein, kun niitä kysyy, että mikä oli vaikeinta siinä sen yrityksen lanseeramisessa, niin usein se oli se, että ikinä ei tunnu, että se olisi niin kuin valmis se yritys tai tuote siihen, että se voisi oikeasti viedä markkinoille. Mutta se on vaan ihan pakko jossain vaiheessa tehdä, koska tosiaan se aikajana ja kaikki muu yrittäjyydessä on vähän erilainen kuin siinä tutkimuksessa. Se on ehkä se. Joo, kiitos. Mulla on, ennen kuin otetaan näitä Presemon kautta tulevia kysymyksiä, niitä on siis tullut ihan kivasti, niin mua kiinnostaa kysyä teiltä jokaiselta. Antakaa semmoinen lyhyt vastaus, että ehditään käymään mahdollisimman paljon näitä Presemon kysymyksiäkin. Mutta jos teillä olisi mahdollisuus antaa ohje teille itsellenne tai jollekin nuorelle yrittäjälle, joka on siinä urapolun ihan alkutaipaleella, joku vinkkiohje, niin mikä se olisi? Onko Matti sulla mielen päällä? No joo, mulla tuli semmoinen, että
varsinkin netissä on paljon materiaalia tai näissä kursseissakin on paljon materiaalia, jotka käsittelee niin kuin yrittäjyyttä ja startup-yrittäjyyttä aika niin kuin semmoisen synonyyminä, mutta siinä on mun mielestä semmoinen tärkeä ero, että sen kaiken yrittäjyyden ei tarvitse olla semmoista niin kuin super kasvuyritystä tai tämmöistä startup-yrittämistä, vaan se voi olla myös semmoista niin kuin hitaampaa ja vähän siinä niin kuin tutkimuksen ja tieteen välimaastossa. Joo, okei. Entä Tuula sulla? Mä antaisin neuvoksen, että sen sijaan, että yrittää pyörittää oman sisällä näitä kysymyksiä ja hinkata niitä täydellisiä vastauksia, niin lähtee oikeasti puhumaan siitä nopeasti aikaisin ja mahdollisimman monien eri ihmisten kanssa. Ja tämä pätee ei pelkästään tuotekehitykseen ja yrittämiseen, mutta vaikka hyvään tieteeseenkin ja itse asiassa oikeastaan kaikkeen toimintaan, että asiat on paljon hähmäisempiä ja hankalempia silloin, kun ne on vaan meidän omissa pohdinnoissa sen sijaan, että oikeasti lähdetään tekemään ja keskustelemaan, niin sitten aika usein löytyykin aika nopeita pikkujuttuja, mitä me voidaan jo lähteä tekemään. Totta. Toi on itse asiassa hyvä neuvo aika lailla kaikessa. Kannattaa keskustella. Entä sitten Maija sulla? Joo, siis varmaan semmoinen ainakin, että kun sä perustat oman yrityksen, niin sitten kaikki virheet, mitä sä teet, niin niillä on aina jonkunlainen hintalappu. Se voi maksaa vaan vähän tai se voi olla kallis virhe, minkä sä teet. Niin mun mielestä on tosi hyvä idea oppia mahdollisimman paljon sillä tavalla, että sä opit muiden virheistä. Ja ideaalitilanteessa tämä mun mielestä tarkoittaa sitä, että sä hakeudut töihin toisen yrittäjän hommiin, joka tekee jotain hyvin samanlaista kuin mihin sä itse haluat tähdätä. Ja no esimerkiksi täällä Aallon startup-yhteisössähän on tosi paljon mahdollisuuksia niin kuin erilaisten yrittäjien kanssa oppia tai sitten tosiaan työllistyä myös niihin startuppeihin. Ja se olisi semmoinen, mitä mä niin kuin sanoisin, että opi jonkun muun virheistä ensin ennen kuin teet omia virheitä yrittäjänä. Ja mä voin ehkä lisätä, että me kannustetaan nimenomaan ne ihan ekat virheet tekemään jo kurssien aikana silloin, kun hintalappu on jonkun muun maksettavana ja on yleensä aika pieni hintalappu sille. Hyviä vinkkejä, mutta nyt otetaan täältä Presemon kautta tuleita kysymyksiä. Ja Matti, sun vaatepalat kiinnostaa tosi paljon. Täällä kysytään, että mitä materiaalia vaatepalat on? Käykö vain joku tietty materiaali erityisen hyvin vai onko kaikki mahdollisia? Ja kuinka sitten noiden vaatteiden peseminen, kuinka ne kestää pesua? Joo, materiaalissa ei ole mitään ihan tarkkaa. Mä en ole löytänyt sellaista niin kuin kaavaa sillä, että vaan kokeilen joka materiaali erikseen, mutta periaatteessa melkein mikä vaan käy, että se voi olla synteettistä tai luonnonkuitua tai kunhan siinä ei ole mitään sellaista, mikä niin kuin on myrkyllistä sen laserin alla. Ja sitten semmoinen ihan semmoinen ohut tai semmoinen siis karkea neulos ei toimi, mutta muuten oikeastaan mikä vaan. Ja peseminen toimii ihan normaalisti kuin mikä tahansa vaate. Voiko tuosta periaatteessa irrottaa vaan sen likaisen vaatepalasen ja pistää sen pesuun? Voi. Näppärää. Tai se voi jopa vaihtaa sen puhtaan tilaan ennen kuin se pesee sen vanhan. Niin. Sekin vielä matkalle mukaan ottaa vaan niitä palasia. Joo, rinnukseen ja uspala. Tosi hyvä. Sitten täällä on vielä lisää kysymyksiä, Matti, että mitä kaikkea osaamista tuotekehittelyssä on tarvittu? Onko sulla ollut mukana työryhmä tai yhteisö? Ei ole, se on enemmän tuosta mun tutkimuspuolesta, mitä mä oon tehnyt sitä automaatiota, niin se on auttanut paljon. Ja sitten mä oon ollut tuotekehityspäällikkönä töissä Lontoossa ja tehnyt tämmöistä teknistä tuotekehitystä. Eli ihan niin kuin omaa historiaa on hyödyntänyt tässä. Okei. Täällä myöskin kysytään, että miten myynnissä olevia yrityksiä voisi tuunata eteenpäin uudelleen myyntiin? Mä en tiedä, onko tämä sulle? Se ei ehkä ollut mulle. Vai täällä ei lue, että kenelle tämä on tarkoitettu. Mikä se kysymys oli? Miten myynnissä olevia yrityksiä voisi tuunata eteenpäin uudelleen myyntiin? Mä en nyt ihan varmaan ymmärränkö mä sen kysymyksen oikein, mutta siis paljonhan on nyt yrityksiä siis siinä mielessä myynnissä, että monet yrittäjät on jäämässä tai jääneet eläkkeelle ja on olemassa paljon yrityksiä, joilla on hyvät tuotteet, hyvät brändit, hyvät asiakaspinnat ja tietysti siihen sitten se, että saisi siihen uuden yrittäjän jatkamaan sitä toimintaa, niin voi joskus olla hankala, jos ei se löydy omasta perheestä, niin tietysti sitten erilaisten verkostojen kautta ja yhteisöjen kautta, mutta se on sinänsä hyvä kysymys, että aina ei tarvitse perustaa uutta yritystä, vaan voisi joskus ajatella myös, että minkä yrityksen mä haluaisin jatkaa ja sitä kautta tulla yrittäjäksi. No, täällä on Maija sulle kysymys, että yrittäjyys voi tuntua pelottavalta. Miten sä rohkaisit yrittämisestä kiinnostunutta, mutta kuitenkin vielä aika epävarmaa henkilöä? No tietysti näiden esimerkkien kautta, mutta sitten myös sen kautta, että
No sanotaan, että silloin kun mä aloin opettamaan yrittäjyyttä, niin tosi paljon niitä esimerkkejä, mitä esimerkiksi yrittäjyyden kirjat tarjoaa ja muutenkin, niin siellä on paljon näitä superhyper menestyneitä yrittäjiä. Ja tosiaan, niin kuin mä vähän tuossa sanoinkin, että usein se, että jos on Ikea ja Ingvar Kamprad on idolina, niin siitähän tulee sille opiskelijalle ihan semmoinen olo, että enhän mä ikinä voi olla tommonen. Eikä sun tarvikaan olla semmoinen, että mä oon tässä ehkä vuosien aikana niin kuin tuonut nämä esimerkit paljon tällaiselle niin kuin käytännönläheisemmälle ja saavutettavammalle tasolle, että esimerkiksi Matti voisi hyvin tulla puhumaan yrittäjyyden kurssille ja kertoa tästä prosessista ja sitten voidaan visioida sitä, että miten se siitä voi jatkua, eikä välttämättä niin päin, että tuodaan sieltä se Ingvar Kamprad sinne puhumaan ja sitten kaikki on ihan peloissaan, että miten tommoseksi nyt tullaan. Juuri näin. No mikä on Maija yhteisön merkitys silloin, kun asiat menee pieleen? No, ehkä erityisen tärkeä. Kai se vähän riippuu tilanteesta, mutta esimerkiksi nyt tuolla Chicagosta, kun siellä aika monien tällaisten organisaatioiden kanssa tein yhteistyötä, jotka auttaa yrittäjiä siellä niin kuin eri puolilla sitä kaupunkia, niin useinhan ne henkilöt, jotka ehkä Suomessa, mä en tiedä mikä Suomessa olisi vastaava organisaatio, ehkä joku TE-keskus, ei välttämättä, joku kauppakamari ehkä. Mutta ne henkilöt, jotka siellä auttaa niitä yrittäjiä ihan käytännössä ja esimerkiksi opettaa heille, että no miten se kirjanpito tapahtuu ja näin, niin siellähän he kokee usein olevansa aika semmoisia niin kuin myös psykologeja jollain tavalla. Ja esimerkiksi kun he miettivät sitä, että mitä heidän pitäisi niin kuin oppia tämmöisinä mentoreina ja coacheina enemmän, niin ihan tämmöinen, niin kuin, mä en tiedä mikä se on suomeksi, trauma-informed care, niin kuin joskus tulee esille. Eli siellä on todella niin kuin isoja ongelmia, mitä aina ne ei välttämättä edes liity siihen yritykseen, vaan se voi liittyä jotenkin enemmän perheeseen tai jotain, mitä tapahtuu elämässä ja se nivoutuu kaikki yhteen. Ja sitten tämä yrittäjä menee sinne ja ehkä hän sanottaa se niin, että tarvin apua kirjanpidossa, mutta kun se keskustelu alkaa, niin sieltä tuleekin kaikki padot avautuu ja ne asiat sieltä syöksyy esille. Eli kyllä siinä niin kuin tuommoisessa yhteydessä esimerkiksi tällaisilla keskeisillä yhteisön jäsenillä, jotka auttaa yrittäjiä, niin kyllähän niillä on ihan hirveän tärkeä merkitys. Ja ainakin voivat ohjata sitten muihinkin avun lähteisiin, jos kysymys ei välttämättä ole aina siitä, että yrityksen menee huonosti, vaan se voi olla joku muunlainenkin juttu. No pysytään tuossa vähän samassa teemassa. Mä en tiedä, nyt sitten tämä ehkä tuo enemmän sulle, mutta Maija osallistuu kanssa. Täällä on tämmöinen kysymys, että mitä jos kehittämishanke lähtee väärään suuntaan tai osoittautuu virheeksi? Miten hankkeesta peräännytään? No mun mielestä ensinnäkin se menee hyvin tämän epäonnistumisen kanssa yhteen, että lähtökohtaisesti, jotta me saadaan jotain, mitä toimii, niin on pitänyt aika monta kertaa epäonnistua. Jolloin on ehkä vähän perspektiivistä kiinni, että onko se edes ongelma, että joku ei toimi. Että jos me saatiin se nopeasti selville suhteellisen halvalla hintalapulla ja ehkä sosiaalisestikin hyväksyttävällä tavalla, niin sittenhän nyt me vaan tiedetään yksi tapa, millä se ei toimi. Sen sijaan, että jos ollaan investoitu jo ihan hirveästi aikaa, mainetta, rahaa tähän näin, ja sitten se ei toimi ollenkaan, eikä ole pelastettavissa enää, niin sitten se onkin paljon isompi ongelma. Mun mielestä tällaisten nopeiden kokeilujen kautta eteneminen on helpoin tapa ennaltaehkäistä sitä, ettei me olla yhtäkkiä päädytty sellaiseen liian isoon investointiin. Et olipa kyse siitä, että me huomataan, että kemiat ei nyt toimi tämän yhteiskumppanin kanssa. Jos me saadaan se nopeasti selville ennen kuin me ollaan sitouduttu vaikka 5 vuoden yhteiseen toimintaan, niin kiva, nyt tämä kokeiltiin ja hyvillä mielin voidaan erota tästä niin kuin omille teillemme. Niin ehkä just silleen, että riskejä mun mielestä tuotekehityksessä ja yrittäjyydessä samoin parhaitaan hallitaan sillä, että otetaan tarpeeksi pieniä tällaisia kokeiluaskeleita, opetetaan niiden kautta. Sen sijaan, että niinku yritetään jotenkin ennustaa, miten kaikki asiat vois mennä ja sitten sen jälkeen vasta lähdetään tekemään ja sitten huomataan, että ei toimikaan. Yeah. Että päästään nopeammin maaliin sillä, että tehdään koko ajan pientä ja testataan sen sijaan, että optimoidaan. Vähän mitä sä sanoit just eroksi yrittäjän ja tutkijankin välillä. No, siitä itse asiassa Matti päästäänkin suhun. Sun upea idea on päässyt tämän polun läpi tuotteeksi asti, niin täällä kysytään, että miten sä olet pyörittänyt yritystä tai tuotekehitystä tämän pitkän vaiheen ennen konseptin valmistumista myytäväksi tuotteeksi?
Siis mulla ei se ole vielä yritystä, että tämä matkan viimeinen etappi puuttuu vielä, mutta mä oon tehnyt sitä niin kuin tässä just tutkimuksen ohella ja töiden ohella ja taiteilija-apurahoilla ja että milloin milläkin, että mä oon välillä muuttanut Kiinaan töihin ja sitten siellä taas tullut tänne takaisin, että sen takia se on kestänyt niin kauan se prosessi. Okei. No miten sitten täällä oli, että miksi itsevaatteisiin on valikoitunut keinokuidut materiaaliksi? Me puhuttiin näistä materiaaleista vähän aikaisemminkin. Ja sitten kysytään sun lempituotetta sun omasta maallistosta. No mä voisin keinokuitua vasta, että mä käytän niitä paljon niin kuin urheillessa ja meloissa, niin sen takia ne on niin kuin ihan mun oman käytön mukaan, mutta se ei ole mikään semmoinen niin kuin suunnittelun rajoite. Ja mun lempituote on varmaan tämä lippis, että tämä on ensimmäinen, missä mä keksin, miten sen sauman saa toimimaan ja miten ne ohjeet saa toimimaan. Ja sitä hiottiin, tästä tuli ehkä 50 tai 70 prototyyppiä, kun tämä oli valmis. Ja sen jälkeen ei ole tarvinnut koskea, että se oli täydellinen silloin. Ja nyt sitten kaikki joulupukin konttiin kaikille. Joo. Upea lippis. Tuo palataan sinuun. Miten aineeton tuote tai palvelu kannattaa konkretisoida? No siinä ensinnäkin tämä nostamisen tartuttaminen on hyvin paljon kiinni siitä, että saadaanko me ihmisiä kasaan sellaiseen tilanteen, missä tätä palvelua tai toimintaa on. Esimerkiksi San Franciscon operassa, kun lähdettiin miettimään, että miten tuottaisiin nuoremmille yleisölle operoita, niin sen sijaan, että ensimmäinen askel olisi se, että no tehdäänpä nyt tällainen produktio ja markkinoidaan niitä vaikka 20-sille, niin tehtiin baareissa tällaisia pop-up-opera-iltoja ja katsottiin siellä, että mikä toimii, mikä resonoi, että toimiiko vaikka se, että on meemeillä tekstitykset saksankielisiin kappaleisiin siellä tai pääseekö itse kokeilemaan asuja siinä samalla, niin sen lisäksi, että se tarjosi tietoa siitä, että mikä nyt voisi oikeasti tuoda vähän uudenlaista yleisöä oopperaan, niin sinne pystyi kutsumaan niitä skeptikkoja, jotka ajattelivat, että ei näitä nuoria kuitenkaan kiinnosta. Ja sitten kun sä näet sen tilanteen, missä ihmiset on ihan liekeissä nyt niin kuin Puccinin aariasta siellä, vaikka nyt ollaan perjantai-iltana baarissa, niin huomattavasti helpompi sen jälkeen on sitten löytää oman organisaationkin sisältä sitä intoa lähteä kehittämään tätä pidemmälle. Totta. Mua kiinnostaa tietää, että kuka teille itsellenne on sellainen yrittäjä, jonka niin kuin ikään kuin urataivalta te olette seurannut ja jotain kenties oppinut. Eli niin kuin yrittäjämaailmasta teidän oma idoli. Nyt on puhuttu Ikeasta ja Legoista ja Ingmarista, mutta löytyykö jotain muita? Onko Maija sulla esimerkiksi? No näitähän löytyy, mutta kaksi mitä nyt äkkiä tulee. Ja toi Matin pointti tuossa aiemmin oli hyvä, että kannattaa usein erottaa ajattelussa niin kuin se startup-yrittäjyys ja se kasvuyrittäjyys sitten tämmöisestä ehkä pienyrittäjyydestä. Ja tästä pienyrittäjyydestä mulla ehdottomasti yksi henkilö, joka tulee mieleen, missä mä kasvoin Hämeenkyrössä, niin oli tämmöinen huonekalukauppias, joka siis siinä vaiheessa, kun hän jäi eläkkeelle, niin hänestä tehtiin juttu Aamulehteen, kun hän oli kaikkein kauiten Suomessa pitänyt huonekalukauppaa. 58 vuotta hän piti huonekalukauppaa ja hän joka päivä tuli töihin ja myi huonekaluja. Ei kaikkina päivinä myynyt yhtään huonekalua, mutta näin. Hän oli tavallaan kaikki tunsi hänet ja hän oli sen yhteisön semmoinen niin kuin vähän ehkä surullisen kuuluisakin, mutta semmoinen tuttu, mikä mun mielestä on tosi tärkeä rooli, joka näillä pienyrittäjillä usein on, että ne on sen yhteisön jonkunlaisia kivijalkoja. Startup-yrittäjyydestä taas sitten mulla tulee ehdottomasti mieleen nyt Morten Mikkos, jonka kanssa on saanut viime aikoina tehdä paljon yhteistyötä, joka on tässä meidän Founder Schoolissa sitten täällä Aallolla, niin tämmöinen yrittäjä, joka vetää tätä hommaa. Ja hän on just kirjoittanut semmoisen kirjan kuin Kasvun kaava, joka mun mielestä on aivan mahtavaa luettavaa siinä mielessä, että siinä niin kuin tätä yrittäjämäistä ajattelua ja sitä startup-ajattelua vähän sovelletaan, että miten se myös sopisi esimerkiksi niin kuin koko Suomen ajattelutavaksi, ei pelkästään startuppeihin. Entä tuo? Ei saa pyytää nimeämään suosikkeja. Nämä on vähän sama kuin kysyt äidiltä, että kuka on lempparilapsi. Okay. Yrittäjiä, niitä kuitenkin löytyy sekä isoista yrityksistä, koska koko ajan sun tarvitsee jatkaa kehittämistä. Vaikka Orion ja Vaisala Suomesta on hyviä esimerkkejä firmoista, jotka panostaa tuotekehitykseen ja näkyy siinä toiminnassa. Mutta jos nyt pakko jotain on nimetä, niin varmasti Aallon opiskelijoista lähteneitä. Että meillä on ihan upeita startuppeja, jotka osat on aikaisemman vaiheen, vaikka juuri viime viikolla tuli hieno YouTube-video siitä, missä niin kuin uutta kirurgista poranterää esitellään, joka niin kuin mekaanisesti leikkaa vaan kovaa luuta.
eikä leikkaa ollenkaan pehmettä kudosta, joka on kauhean toivottavaa silloin, kun tehdään aivokirurgiaa, että ei vahingossa leikata sitten niitä aivoja sieltä. Niin tällaiset kehittämiset, niitä on koko ajan meneillä. Surgify on tämä yritys, ei ole siis lemppari, mutta yksi esimerkki siitä, joka on niin kuin aallon perustajista liikkeelle lähtenyt. Wow. Entä sitten Matti? No sanotaan vaikka, että toi Issimiake on semmoinen esikuva, että mielestäni se on tosi hieno sen tapa erottaa semmoista eri ideat tavallaan mini-yrityksiksi tai mini-brändeiksi. Ja, että sillä on niin kuin oma tuotekategoria on niin kuin erillinen yritys. Esimerkiksi tämä niin kuin Epoch on tämä Piece of Cloth oli tämmöinen esikuva, että siinä on semmoinen idea, että saksilla voi leikata kankaasta semmoisia purkautumattomia neuleita ja sitten se itse tehdään saksilla se tuote. Niin tämä on ollut semmoinen yksi alkupään inspiraatio tässä. Wow, heillä on upeita idoleita. Kiitos, että jaoitte ne meille muillekin. Tässä vaiheessa iltaa kiitetään kaikkia teitä siellä striimin etäyhteyden kautta iltaa seuranneita. Mukavaa iltaa ja tervetuloa kuuntelemaan Aalto Ahaa-tapahtumaa seuraavan kerran ensi vuonna maaliskuussa. Lisätietoa löytyy aalto.fi-sivustolta alkuvuodesta. Tallenteet kaikista näistä Aalto Ahaa-tapahtumista on saatavilla Marsion sivuilta. Ja antakaa ihmeessä palautetta tästä illasta Webropolin kautta, jotta tätä tapahtumaa voidaan kehittää ja parantaa kevään aikana. Screenillä näkyy siis siellä striimissä osoite ja QR-koodi myöskin. Tämä ilta toivottavasti herätti teissä jokaisessa myöskin pienen uteliaan tutkijan puolen. Lisätiedon nälkään on saatavilla siis apua. Aalto-yliopisto tarjoaa laajan valikoiman avoimia kursseja kestävän kehityksen teemoista. Kurssitiedot ne kannattaa katsoa Aallon elämänlaajuisen oppimisen sivuilta. Screenillä näkyy siihenkin osoite. Tilaisuus ja keskustelu se jatkuu täällä vielä illan aikana täällä paikan päällä. Tässä vaiheessa kuitenkin iso kiitos kaikille teille, jotka seurasitte iltaa etäyhteyksiin. Ja ihanaa viikkoa, mukavaa illan jatkoa ja heippa hei!